Tjaukkista rallaa ja raporttia paastopäivältä numero 5. Heräsin ekan kerran joskus 5:00. Ajattelin, että ei hyvänen aika, nyt ei kyllä, ei tule päivästä mitään, jos noin aikaisin herää. Sain kuitenkin vielä unen päästä kiinni ja sitten heräsin melkein 11:00. Raahauduin alas alakertaan kuin, no, meinasin sanoa, että kuin koira. Mutta koiralla kyllä askel on paljon ketterämpi. Että se sängystä nouseminen oli kyllä aika kivulias, vaivalloinen, ei kivulias, mutta vaivalloinen toimenpide. Ennen kuin kone lähti käyntiin, sitten meni siitä, keittelin kupin kahvia, istuin sohvalle rukoilemaan ja juttelemaan taivaaisen kanssa. Ja olipas kyllä aika hieno kokemus. Juttelin taivaaiselle siitä, kuinka mun päällimmäinen rukous, että mulla olisi murtunut sydän häntä kohtaan. Että mä saisin tuntea niin kuin hän tuntee, että mulla olisi se liikuttuneisuus, joka liikuttaa. Että kun katsoo Jeesuksen elämääkin, kuinka vaikka Lasaruksen kohdalla Jeesus liikuttui Lasaruksen kuolemasta niin paljon, että hän tärisi. Hän koki syvää myötätuntoa ihmisenä, luojana, Jumalana. Mutta siinä oli varmaan se inhimillisyyden pointti siinä Lasaruksen kohdalla. Ja Jeesuksella oli tunteet. Oli sitten temppelissä, kun oli rahavaihtajia, niin Jeesuksesta näkyi se hurja Juudan leijonan puoli. Siinä ei kukaan uskaltanut tehdä mitään, kun Jeesus häänsi ne temppelistä pois. Ja voisi kuvitella, että tänä päivänäkin, jos joku käy sun rahoihin, kun se Jeesus kippasi niitä pöytiä, niin nehän niin kokoontuisi porukalle ja kävisi vastaan. Mutta niin hurjaa oli Jeesus, että ei kukaan uskaltanut tehdä mitään. Se pistää mua mietityttään kanssa, että kuinka hurja Jeesus voi olla. Nimittäin Jeesus ei ollut mikään tissiposki, niin kuin häntä kuvataan välillä. Hänessä on molemmat puolet, armo, laupeus ja totuus. Mutta takaisin tähän paastoasiaan, niin mitäs nyt kello tulee 4:00, niin mä yläkerrasta purin vielä parisängyn, roudasin sen pakettiautoon ja sitten ajoin mutsin luokse. Ja patjat ja muut. Ja joutuu niin monta kertaa kävelemään rappusissa. Tuntuu aivan, että nyt joutuu ottaa tämä kyllä niin kuin hyvin rauhallista. Normaalisti sama olisi kyllä hoitunut varmaan ihan siis puolessa ajassa tai kolmasosa ajassa. Nyt joutuu ottaa aikaa sille. Ajattelin, että kuin mie tästä pärjäänkään. Mutta sitten taas, kun lähti liikkeelle, niin pikkuhiljaa se paasto vähän niin kuin unohtuu. Että jos jää istuun ja möllöttää, niin sitten on vähän niin kuin semmoinen vähän raihnaisempi olo. Mutta askeleista huomaa, että ei ole niin kuin samanlainen tahti kuin normaalisti. On vähemmän tehoja. Joutuu vähän hiljempaa ottaa. Ja siinä varmaan onkin se pointti. Nyt ollaan hitaammin ja hiljempaa ja kuunnellaan ja kuulostellaan. Ja tänään aamulla sohvalla sain kokea jo jotain sellaista. Sellaisen upean hetken Herran kanssa, että siinä meillä oli dialogi taas, että yhteydet toimii. Ja kun mä pyysin sitä murtunutta sydäntä taivaan isältä, niin siitä ei mennyt montaakaan hetkeä, siis minuutti pari. Niin mun sydämelle nousi yhdet tärkeät ihmiset. Ja siis hyvä, että tukeutunut kahviin, niin nimittäin siis aivan niin tuli kyynel silmään, että niin kuin aivan rupesi itkettämään. Ja se oli mulle ihan selvä juttu, semmoinen selvä vastaus. Että joo, saat mitä pyydät. Tässä on vielä loppuilta. Pitäisi mennä ruudaamaan vielä pyykkikonetta Anopille, ei kun pitäisi astianpesukonetta Anopille ja hakea muksut tuolta ja sitten mennä perheen kanssa kotiin. Mutta tuntuu hyvältä. Ei voi valittaa. Hitaammalta tuntuu, mutta tuntuu hyvältä. Voin suositella kyllä. Joo, paastoilemisiin. Ehkä mä laitan illalla vielä pienen pätkän tähän perään. Joo, näin mä ehkä teenkin. Joo, moi.
iltaraporttia vielä. Anopille kävin asentamassa pesukoneen. No siinä meni monta tuntia. Mutta jotenkin pysyi yllättävänkin rauhallisena ja seesteisenä siinä. Ei tule pidettyä kiirettä samalla lailla kuin aikaisemmin, eikä tule hötkyyntyä. Perheen hain kotiin joulunvietosta ja kello tulee kohta 11 ja ihan kiva päivä on ollut. Aamupäivästä kun heräsin, niin oli voimat tosissaan poissa, mutta on jotenkin parantunut iltaa kohti. Toki tahti ja kävelytahto ei ole samanlainen kuin aikaisemmin, mutta ei se haittaa. Aivan hyvä olo. Välillä tulee mieleen, että yku olisi kiva syödä, mutta se on vaan semmoisia mielitekoja. Ei mitään fyysistä nälkää tai mitään täällä semmoista. Ei tunnu pahalta vatsassa, ei tunnu mitenkään ikävältä. Olen suoloja ottanut semmoinen joku ananaksen makunen, missä on vähän natriumia ja kaliumia ja tämmöistä. Niin yhden semmoisen mittalusikallisen. Niin ottanut yhdesti tai kahdesti päivässä ja hörppässyt 2-3 kuppia kahvia päivän aikana ja sitten illalla teetä. Mut niissä ei ole kaloreita. Niillä on menty ja katsotaan taas, että mitä huominen tuo tullessaan. Tää oli oikein hyvä paastopäivä.